Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, vaikka jännitys on nyt ohi, niin kuitenkin halusin tässä ilmaista, miten on sydäntä lämmittänyt tämä suuri rakennussuojelun ystävyys, koska itse olen rakennussuojelun ammattilainen ollut joskus. Sen takia halusin tässä vain muistuttaa siitä, että mistä rakennussuojelussa on kysymys, mitkä ovat niitä välineitä ja kuka sitä ohjaa. Ensinnäkin niin täytyy muistaa se, että kun puhutaan rakennussuojelusta, rakennetun ympäristön suojelusta, se ei koskaan voi siis tarkoittaa toimintaa. Se on aina pelkästään ne rakenteet ja se ympäristö. Täällä on viitattu muutamiin järjestöihin, esimerkiksi Docomomo, sehän on juuri se sama järjestö, joka siellä Roihuvuoressa muistutti siitä, että tässä oli kysymys modernin arkkitehtuurin merkittävästä esimerkistä. Sitten on tämä World Monuments Fund, joka on yksityishenkilöiden perustama maailmanlaajuisesti toimiva hyväntekeväisyysjärjestö. Ja Eurooppa Nostra on yksityishenkilöiden ja järjestöjen eurooppalainen verkosto, joka lobbaa rakennussuojeluasioissa. Mutta millään näistä järjestöistä, näistä kolmesta, ei ole minkäänlaista siis juridista asemaa. Ne ovat lobbareita siinä ja asiantuntijoita omalla asiassaan niin paljon niin siinä määrin kuin ovat. Sen sijaan kansainvälisellä tasolla UNESCO, eli YK:n kulttuuri-, tiede- ja koulutusjärjestö, listaa maailmanperintökohteita, ja UNESCOllahan on sikäli merkitystä ja rooli, että se on hallitusten välinen organisaatio ja valtiot ovat allekirjoittaneet suojelua koskevan sopimuksen. Helsingissähän Suomen linna kuuluu tälle UNESCOn listalle. Valtion tasolla taas valtio määrittelee näitä niin sanottuja valtakunnallisia alueiden käyttötavoitteita, vatteja niin kuin sanotaan, ja niiden osana on olemassa tällainen valtakunnallisesti merkittävien rakennettujen kulttuuriympäristöjen lista, ja se on tämä RKY-merkintä, joka esiintyy useissa eri kaavatasoilla. Ja sitten toinen asia, jonka valtio tietysti voi tehdä, että se voi suojella rakennussuojelulain avulla rakennuksia, mutta sehän on hyvin harvinaista, koska valtiolla liittyy tähän tietysti silloin kustannusvastuita myöskin. Ja Helsingissähän on tämä herrasmies-sopimus ollut, että valtion museovirasto hoitaa Helsingissä vain valtion rakennuksia ja kaupungin museo hoitaa sitten nämä muut, esimerkiksi Malmin lentoaseman osalta. Maakuntakaavassa on vaihemaakuntakaavassa tällä hetkellä jo voimassa olevassa, viitataan siihen, että kun lentotoiminta häviää, niin tämä on taajama-aluetta, ja nyt valmisteilla olevassa ja maakuntakaavassa on juuri tämä RKY-maininta. Ja sitten tämän valmisteilla olevassa kaavassa todetaan myöskin, että alueella säilyy kulttuuriympäristöön liittyvä omaisuusmerkintä RKY. Lisäksi Malmin lentokentän aluetta tulee kehittää tiiviinä alueena, josta on hyvät joukkoliikenteen yhteydet Jokeri 2-linjan ja Malmin aseman kautta. Ja tämä on nyt valmistelussa. Ja sitten Helsingin kaupunki tietenkin asemakaavamerkinnöillä voi edistää rakennussuojelua. Ja niin kuin täällä jo apulaiskaupunginjohtaja totesi, niin tässä suunnittelussahan on jo lähtökohdissa todettu, että lentokenttäalueen rakennuksineen suojellaan. Siellä on siis kiitoratojen linjauksia jää näkyviin, terminaalirakennus, lentokonehalli tullaan suojelemaan asemakaavalla. Eli siis mikään suojelu, ja tässä tullaan erittäin paljon suojelua harrastamaan, ei koske rakennuksen tai sen ympäristön käyttötarkoitusta. Käyttöä ei voi museoida, siis jäädyttää jollekin alkuperäiselle tasolle, vaan se on se ympäristö, jota voidaan sitten uudella tavalla käyttää. On siis hyvä tietää, että Uusi Malmi on ja sen kulttuurihistoria, sen tulevaisuus on hyvissä käsissä. Kiitos.